Tähän mennään tätä viestiä. Ja tilasta kärki on siis Porto Achilles. Ja viilettää tällä hetkellä kellolla tuolla, kun tullaan toiseen vaihtoon. William Kajander antaa kapulan Victor Fagerholmille. Ja aika monta joukkuetta tulee siihen viimeiseen vaihtoon ja sisältä tullaan kovinta kyytiä. Lainen ahkera, mutta sitten tullaan myöskin Oulun Pyrintö nousee. Eli 16-vuotias Tivola. Ja 16-17-vuotias Suomessa rinnakkain, joista 17-vuotias tuo kapulan ensin. Eli Urko Akiles, Lauri Tuomille, että Oulun Pyrintö nappaa finaalipaikan Samuel Kuroalli. Tuossa tankkuna ja 49-51. Erittäin hyvää rytmiä mentiin tässä alkuperissä.